Pitkutteli tuolla, koska siellä voi olla, että... Ja sitten Kimi. Ja Kimi. Räikkönen keskeyttää. No ei me ehditty sitten sellaista kilpailua seurata, nimittäin tuloksissa Edi Övaan jää taakse ja fysiikillakin jää tuo kymmenenneksi, joten se oli jo ennenaikainen huomio tuo äskeinen. Räikkösen vastoinkäymisiä täynnä oleva kilpailu päättyy vain 5 kierrosta ennen maalia, joten hänen osaltaan tuskastuttava viikonloppu, näin voidaan sanoa, on ohitse ja siellä näyttää ihan spinniltä. Kyllä, näyttää se varmaan sellainen on. Näytti lähtevän lapasesta. Rehellinen spinnaus. Niin, tämä on ihan rehellistä välillä ja näinkin käy joskus. No tässä tietysti on hyvä esimerkki siitä, kun latausta ei enää ole, ei ole mitään. Tuossa on tietenkin me kyllä nähty ihan alusta saakka tuota kuvaa, että siellä voi olla hyvinkin, että siellä on käynyt joku lukkiintuminen, kone on pamahtanut tai jotain muuta ja se ei vaan näkynyt tuossa. Mitäs täällä tapahtuu, hei, Williamsin puolella? Williamsilla ollaan